Tässä jotenkin sähän... Ei, pitää nyt tuo niinku tänne näin ja... Tuosta pitäis saada virta jotenkin päällä, mutta en mä tiedä miten sen saa. No nytten meni. No oli paha aika. Okei, mitähän meidän pitää nyt tehdä? No, olisiko tämä, että tämä sitten ampus? Ei. Okei. Mitä vittua nyt pitää tehdä? Täällä on yksi tanssijien kokous menossa, mutta tota... Just kun pääsin kehumasta, että huomaa, että vähän paremmin menee, että tota... Sepä loppui siihen. Mitenköhän ton sitten saa olovinnan pois päällä? Olisiko se jotenkin tohon liittyvä? Jos ton sammuttais pois. Ei kun sehän pitää ylöspäin mennä. Mut sehän oli jo aikaisemminkin sitä paitsi. Hyvä kun ne hakkaa näitä komputtereita, mutta ei ne mitään sitä aikaiseksi kuitenkaan. Tää nyt loppuu asti se. On tää tietysti. No niin, miksi ei äsken niitä ampunut sitten sinne? En enää ikinä sano, että mä oon kehittynyt jossakin pelissä, kun tämmöseksi se menee kerran. Aha, kukas tämä on? Nyt se pitäisköhän tota niinku sitä käännellä jossain vaiheessa. No. Mä saan tapettua tuon Captain Americankin. Tuohon pitää vissi olla. Joo. Mitä ne on? Pitäisikö noita kerätä vai? Ylös pitää mennä, mutta mä haluan käydä ton... Mikä tämä on tämä? Aa, okei, se on tommonen. Elikkä mennäs tällä sitten. Ilmeisesti. Au. Ei tämä ollutkaan ihan semmonen, mitä mä kuvittelin, että meidän pitää tehdä. Saa, jos ei muuta, niin rahaa ainakin saat. Elikkä ei mennä sillä liikenteeseen. Aha, tämä menikin sitten vähän vaikeammaksi taas. Noin. Joo. Ei mennä.
Okei. No mennäs täällä sitten tota. No niin. Pitäisköhän tota kääntää nyt sitten jotenkin vähän. Hei, elää tippu. Vittu sanon minä. Noni. Kumpako suuntaan ne käänti sitä äsken? Niin äsken että sitten pisti kiinni sen. Okei, mitähän nyt pitäisi tapahtua? Aa, tuo varmaan pääsee tonne jotain. Noni. Mitähän sieltä tulee? Aa, okei. Elikkä nyt mennään tuolla Captain Americalla sitten se Shieldin kanssa siihen. Jotakin, minnekähän meidän pitää näitä niinku nyt. Onko tuo? No, siihen lattautuu. Ja siitä lattautuu. Okei. Kerrankin osasin tehdä oikein juttu. Mitä, miksi täältä ei saa tätä? Hulkki pitäisi olla, että sais tuon, mutta mitenköhän se hulkin mukaan olevinnään saa tänne? No niin, mennään sitten eteenpäin. Ahaa, sieltä tuli semmonen. Kuolinks mä? Au. Aika primitiivinen tämmönen puolustusmekanismi, sanoisin. Aa, se on taas tuo. Täydetä koko maan taas. Aha, tää on sitten vähän erinäköinen. Mitä tuo ärsyttää tuo pää tuolla ikkunan takana? Mitähän me pitää tehdä? Pitääkö me hypätä nyt? Okei. Okei, elikkä molempien pitää hypätä mitä todennäköisemmin siihen. Noin. Hyppää alas sillä sen. Apologies, sir. My systems are being overridden. Wow, that is so cool. No time for that now. Hyvä ne vaan seisoo ja oottaa, että ne mä hakkaan niitä. Mitähän, mistähän niitä tulee niitä säteitä nyt sitten, että oikein mainitaan erikseen, että tarvitaan tota. Mä sain True Believerin. Tässä vaiheessa. Eihän mä lähellä. Ei tää, mistä minä tiedän, onko mä lähellä, mutta. Lähelläkään loppua siis, mutta. Okei. Noin. Mistäs me saadaan niitä? No jos tämä sitten ampus. Ei. Tuolla hei. Elää lyö. No, se nyt meni sinne, vaikka mä en sitä vielä sinne tähän nykkäisyyn. Sen kummemmin. Pistetään tuokin nyt samaan tien touhuun sinne.
Olikohan tuo muuten ihan kauhean hyvä idea tuo. Molemmat on nyt käynnissä. Tää ei oo... Vai tarvinko mä? Jaa, mä tarvihin sitä, että ne toimii. Jaa, no se selittää kaiken. Security system partially restored. Requesting immediate deployment of Mark 42 suit. Time to suit up. Tää varmaan mennä tuona sinne, uskosi ainakin. Aha. Ai, ne palaset lentää sieltä. No niin, nyt rupeaa vähän paremmalta näyttämään. Out of what? Tuostako? Hyvin menne. Okei. Okay. Siinä on jo valmiiksi ennakoitu. Okei. Okay. No mene ylöspäin vaan. Au. Mitäs nyt? All reactor storage access granted. Mandarin. Tässä vittu, tässä tullaan niitä uusia hahmoja, niin helvetsä, että mitä hajua, kuka on mikäänkin. Avengers nappisen. Stand down. My insincerest apologies. Veli. At low cost. Well, you are stealing from the best. That's not the only thing we've stolen. Where are you going? Never trust a demigod. Uh-huh. It's time to teach you so-called Avengers a lesson. Enough, Tangerine. I'm just tired of. No, mitä tää? No niin, tuli ihan sieltä se. Missä se on? Should have anticipated this, Doc. Mutta missä tota on tuo tallennuspiste? Tässähän oli checkpointti. No. Missähän vaiheessa menetti yhden sydämen tuon? Otetaan myö takaisin tuo yksi. Ei myö saatu yhtä sydäntä takaisin. Niin, nyt saatiin sydän takaisin itsellemme. Heroes, there is still no such thing. On vähän hölmö loppufaitti kyllä tämä. Siisti tommonen levyn pyöritys. Tuolla ylhäällä on joku.
kun se kuoli, se... Mä ei kuollu vielä. Ah, se olikin tuo mandariini tuolla yllällä. Aha. Is that the Hulkbuster armor? Yep. And that will let him do anything the Hulk can do? Yep. Mitähän Hulk sitten pystyy tekemään? Tekkäkään tuohon mitään vahinkoa. 19. Aa, tuossa onkin noita montako tyyppiä pitää taas tappaa. Vähän kuin siinä alussa, siinä Sand Central Stationissa. Tanssit, tapaa minut. Missä Iron Man on? Mitä se tuolla tekee? House party protocol activated. Mitä tänne tapahtuu? Miksi nuo ampuu kaikki? Minä nyt en oikein käsitä tätä, mutta eipähän se nyt haittaa mitään, kun vihua tappaavat, niin... Tuossa on joku... Mikä tämä on tämä? Osu. Heittäkää, tappakaa. Tehkää mitä tahansa. Se kuolee. Ahaa, tää pitäisi ottaa tehdä. Mikähän tämä on? Mitä tässä tapahtuu? Mene sen sisälle. No ei, se tapetaan tällä tavalla se. No niin, nyt. No niin. Onko tää hyvä vai huono asia? Miksi se otti vaan tohon isoon? Juttu, miksi ei? Kuolit se jo vai? Minkä takia se 2 kertaa amperää? Vai pitäisikö mun käydä tekemässä jotain tuonne? Tämähän on sitten mielenkiintoista, että...
No. No mitä vittua? Niin, minulla pitäisi tehdä olla mitään asiaa Iron Manina ainakaan. Tämähän nyt on taas mielenkiintoista, että mikä tässä niinku nyt on. Tää se pitää tehdä. Herras vaikka henki. Entäs me mennään täältä puolella? Entäs nyt tältä puolen tuonne selkään sitten? Ei. On tästä etupuolelta. Minkä takia se nyt meni kaksi kertaa? Mitä mun pitää tehdä tälle? Mikä tuo valo tuolla on? Okei. Tää on taas outo juttu kyllä. Mitä? Pitääkö mä mennä tänne ylös sitten jotenkin vai? Tää on kyllä ihan älytöntä. Älä lennä sinne. Entäs tää laaseri tohon? Noihin koko laaseri. No ei helvetin puhuta. Oli pahan taas. 10 minuuttia kohdalle ne ehtinyt taas sitä, että mitä pitää tehdä. So, like my suit? I have a soft spot for the oldies. Why is it my tower can never stay in one piece? Iron Man Mark. Montakohan Iron Mania tässä on ollut?
true believer. No, mistä mä nyt pitää tuo.